mahtavaa olla Helsingissä ja asua meren rannalla, kuvata ja kertoa kaupunkilaisille, miten hieno saaristo ja luonto Helsingissä on. Ensimmäisen uran tein upseerina puolustusvoimissa ja nyt viimeiset 5 vuotta on ihan paneutunut niin saariston luonnon kuvaamiseen ja sitä kirjoittamiseen ja julkaissut jo aiheesta monta kirjaa. Sydämeni sykkii Helsingin sotilassaarille. Satoja vuosia suljettuna olleet saaret, niin niihin on muodostunut uskomattoman hieno luonto, kuten Santahamina hietikoineen ja Vallisaari aivan käsittämättömän upeine lehtoineen. Sellaisia ei ole muuten muualla Suomessa. Olen löytänyt jo puun, joka on nyt Pietari Brahen ratsastamassa Santahaminassa vuonna 1638. Ja aion vielä löytää puun, joka on nyt Kustaa Vaasan 1550 perustamassa Helsinkiä Santahaminan saarelle. Nyt se on vaan minun löydettävä.